Karli on tossa. Mä olen tässä, Ville. Voi vittu, ei se tarvitse kuvata. Häh? Ei se tarvitse kuvata. Kui ei? Ei tarvii. Onks se Ville kännis? Vittu ei se. Vittu mä lain juoksi. Mitä se tarko, Ville? Juokse karkuun, Ville. Mä en jaksa juosta. Ei sun tarvitse kuvata. Äsken sä huosit, et kuva vaan. Ei tarvit kuvata. Ei sun tarvitse kuvata. Okei, en mä kuvaa enää. No hyvä. Sitten sä kuvaat vielä. Häh? Kenen kanssa sait ryppää? Mä olin ryppäämässä. Kun sä oot ihan vitun kännis. Vittu, mä olin meidän luokkalaisten kanssa. Okei, mä myönnän. Mitä oli? Luokkalaisten kanssa. Vittu, ei se tarvitse kuvata. Mitä te joitte? No vittu, viruvalkeet saatana. Joo. Oliks vähän petollista? No oli vähän petollista. Mutta ei se tarvitse kuvata. Kun mulla on muutenkin kylmä, niin ei sun tarvitse kylmätä. Älä oikeesti kuvaa. Karri, mä tiedän, että sä edes kuvata. Koska työnen viru vilkuu vittu teijästä, satana. Oi vittu! Nyt se vielä pystys. Oi vittu! Älä sitä, ei saa tehdä olla. Hei, Ville, rauhoitu. Volvo on tuolla. Sä näette tuolla valkoisella autolla. Mennään tänne autoon. Ei sit, älä sitäkään autoon me. Jouko. Hei voi vittu! Ei silläkään autoon. Mikä vitun auto? Mikä vittu on auto meidän? Toi valkoinen tuolla. Mikä vitun auto? Ei se oo auki vielä, kun Tommi on hakemassa avaimia. Kuinka maanantai ryppäätte? Me maanantai rypäte. Nyt on vaan kylmää. Kui sä oot sit kännis maanantai, jos et sä ryppää Nyt on maanantai? vittu kylmää. Onks nyt kylmä? Sen takia On. Sen takia te ryppäsitte. Vittu, nyt on kylmää. Nyt on kylmää. Selviiks sä? No vittu sä. Nyt on kylmää. Oot sä Ville varma, et sä oot menossa kotiin? Olelle. Mä oon lämpimää vittu. Kuten vittu keusatte mua, että saatana, et vittu menkää lämpimää, menkää vittu lämpimää. Vittu mä haluan lämpimää. Ketä sanoo, et sun pitää mennä lämpimään? No vittu te kiusaatte. Ketkä? No te, saatana sienipäät, saatana. Karli ja vittu Tommi ja saatana, mutta Tommi ei oo tässä. Teitittelet sä maa? Onks mä joku vanhempi henkilö? No sä oot vittu sienipää, saatana. Vittu sienipäät, saatana. Vittu! Vittu sienipäät, saatana. Vittu! Mä en oo kertaa, että sä saatana vittu auto, saatana. Vittu! Tommi! Laittaa! Älä huuda. Tää sienipäät on vittu ahdistelee mua. Saatana sienipäät. Mä vihaan sienipäitä. Saatana narkomaani. Saatana perkele. Päkkää mut sisään, mä haluun istua vaan, saatana. Istu siihen, Volvon päällä. Istukaa, vittu mä haluun istua tuohon, saatana sarkomaani. Vittu Ei se oo sarkomaani. auki vielä. Vittu sarkomaani. Saatana. Ville, mikä sarkomaani? No vittu sarkomaani, te ootte sarkomaani, saatana. Ootte vittu sarkomaani, saatana. Ootte vittu. Ja sä pystyt pystyssä, saatana.
Puhut sä itsestäsi? Ei kun Puhut itsestä. Saatana sarkomaani. Sä et pysty sitä. olet jo. Mä oon ihan selvä. Mitä vittua? Mä oon ihan selvä. Kato mun silmiin vittu. Näeks sä jotain vitun vikaa tässä? Häh? Häh? Vittu totten on niin vitun niskei. Nistei. Vai sarkomaanei? Se vittu sarkomaanit sanoo. Sarkomaani siistit vai? Kato, sieltä tulee Tommi. Vittu sarkomaanit satana. Vittu narkkarit saatana vittu. Ota vittu narkkareita saatana. Vittu narkkarit saatana. Niin ketä? No vittu tootte narkkareita saatana. Vittu kätkä täällä kuvassa saatana. No niin kiitos. Mene sinne toiselle puolelle. Mä kerrankin pääsee vittu auton sisään. Mä kassit sinne vielä. Nyt on muuten maanantai. Karli, katsojille tiedoksi. Niin, tänään on maanantai. Rakuttaa mua oikeesti. Tää on. Älä tukee. Hei. Me lähetään. Saat sen levyt.